Ei muuta kuin tervetuloa Missä Vika podcastin pariin. Tänään on vieraana Sami Autio. Mahtava homma, että oot tullut tänne vieraaksi. Saadaan jatkaa jokkislegendaa lisempää tästä. Kiitos, kun sai tulla. Joo. Joo, on mielenkiintoista. Soiteltiinkin tässä jo ennemmin ja löydettiin sitä kyllä yhteistä tuttua ja muuta, niin tästä tulee varmaan ihan mielenkiintoinen jakso. Ehdottomasti. Kyllä, uskon näin. Kaupalliset jutskat heti tähän alkuun. Ollaan Idea Park Seinäjoen päkkärillä. Iso kiitos Idea Park Seinäjoelle on yhteistyössä. Ja Fatleg Workbenches on myös meidän messissä, myy tällaisia vahvoja työpöytiä sekä tuota kalustoratkaisuja niin huoltoautoihin kuin niin talliolosuhteihin. Ja Varaosa Linna lähti meitä tukemaan. Joo. Kauhajokinen varaosafirma, joka myy Fiksuksen alaisuudessa ja myy varaosia sieltä kuorma-autoihin, raskaskalustosysteemiin ja henkilöautoihin. Ja hyvin on varastustavaraa. Joo. Mä oon sitä käynyt hakemassa paljon osia ja yleensä sieltä löytyy aina varastosta, että ei ole ihan niin kuin, ei mene kädestä suuhun. Niin ja katsoa just, että Varaosalinna muun muassa haki työntekijää, kun oli raskas asentaja. Haki sinne, että jos on jotakin raskaskalustoruuvaria, niin ei muuta kuin Varaosalinnahan yhteyttä. Joo, kyllä ehdottomasti. Ja sehän on ollut mulla myös kesätyöpaikka ja hyvin ensimmäisiä. Joo. On ollut se varaston puolella silloin. Justi. Mantilan Arskan kanssa touhattu. Joo. On hyviä muistoja kyllä siitä. Kyllä. Ja tässä jaksossa pääyhteistyökumppanina on sitten tuninkauppa.fi. Kyllä. Tuninkauppa.com. Kun tuninkauppa.com, selvä. Näin. Selvä. Joo. Jokisen Marko on sulle tuttu kaveri. Kyllä, kyllä. Ja Vesasin isä on niinku vanhoja jokkismiehiä kanssa meikäläisen ajolta ja Marko on se poika. Ja se on ostanut kaverinsa kanssa sen tuninkauppa sieltä Alapurelta ja niin. Mersuhun ja BMW:hin ja näitä sprinterien putkisarjoja ja spoileria ja muita. Ja BMW tietysti näihin henkilöautoihin kaikki mitä, että käykää katsomassa sieltä. Joo, kyllä. Sehän tuli nyt sulle vähän niin kuin tutuksi kanssa sitten tämä tunikaupan takavalovaraosasto näin. Vai takavalo? Jen! Takavalo-osasto riftingin parissa. Mm. Joo. Sä tuut sinne harjoittelemaan, että kuinka lähellä sitä seinää voi ajaa ja tuut vielä joskus ajamaankin. Niin kuin on puhuttu, että kaikki ajaa joskus seinään, myös tässä lajissa. Niin. Selkärepullinen takavalo. Niin, mitä olla selkärepullinen. Mä oon nimittäin hommannut sieltä kanssa takavaloja jonkun verran. Että Marikolle saa heti soittaa, että nyt piikki auki, että... No, riftingi on aloitettu, kun takavaloja rupeaa menemään. Sitten vasta on niin kuin tosissaan aloitettu riftingi. Sittenkin on vasta niin kuin oikein riftingi. Kyllä se joo. Valoja. Sitten pakko hakea ne. Hyvähän se on aloittaa kaukaa seinästä, mutta sitten kun pääsee vähän lähemmäs, niin sitten rupeaa menemään takavaloja ja sitten tuninkin kaupalle puhelinkoulua, että pistäisi tulemaan. Joo, kyllä. Totta. Kyllä, mutta näillä eteenpäin. Meillä on mielenkiintoinen jakso kyllä tulos. Puhutaan vähän jokamies luokan historiasta ja Samin eri kisareissuista ja vähän siitä, että miten laji on muuttunut vuosien varrella, että mitä se on ollut silloin 94 lähtien, kun sä oot aloittanut, ja sitten ehkä tähän päivään, ja innolla odota, että mitä mieltä sä oot niin kuin tämän päivän jokamiesluokasta, että näin. Kyllä. Pitäisikö sun vähän tulla lähemmäksi tuohon mikkiin, että tuloo ääni varmasti ok. Joo. Koska olet aloittanut jokamiesluokan ja mistä se on niin kuin lähtenyt ja ehkä vielä enemmän, että mitä sitä ennen sitä jokkista on käynyt autojen kanssa? No joo, kyllähän mä oon käynyt autokilpailuja kattelemassa silloin nuorena poikana ja jokkista ja rallikrossia ja ratakisoja ja sillä lailla, että perheessä ei ole mitään autourheilutaustaa ollut sillä lailla, että kisoissa on käyty kattelemassa näin poispäin ja sitten kerran kaverit rupes autolla Pekka ja Pernaan Erkki että lähdetään Reisjärvelle, kun siellä on liika, että katselemahan sulle kuplaa, että pääset kokeilemaan. Joo. Joo. Ei mitään sanoista tekoihin ja Reisjärvelle 93 syksynä liikan finaali ja siitä aikaa ajettiin vielä divisioonaa, oli siellä samassa kisassa niin kuin ykkösdivisioona ja SM League oli niin kuin erikseen. Joo. Mikä se divisioona? Niin justi meidän kanssa. Kyllä. Joo, se oli niin kuin, että siellä oli niin kuin NS heikkotasoisemmat joukkueet ajoi sitä divisioonaa. Jaa. Joo.
Ja, tuota, niin, niin. Ja pääsikö niin? No, pääsikö mä en niin, nyt jaksa edes muistaa sitten, että pääsikö sitä kautta nousemaan vai oliko se sitten niin kuin sellainen, että ne oli tuumannut, että lähtöisi tässä SM-liigaan seuraavana vuonna. Okei, että joo. Vähän niin kuin, joo, vähän pääsi koittamaan. Kyllä, kyllä. Vähän niin kuin pro ja kyllä. Joo, okei. Okay. Ja tuota niin, niin siinä katseltiin niitä kisoja ja autoja ja tuumattiin, että tuota niin, yritetään sieltä divisioonan puolelta tuota niin autua, että ei niitä SM-liigaan autoja, että niistä on niin paljon tarjouksia, että joo. Saisi jonkun piikikirnun, millä pääsisi vähän kokeilemaan sitten. Kyllä. Tuota niin, niin. Että onko äijästä mihinkään ja niin poispäin. Ja no niinhän sieltä tuli tuota niin Suonenjoen värissä oleva kupla ja tuota niin, niin. Mä en muista montako tarjosta siitä oli, ei siitä ole varmaan montaa ollut, mutta että auto tuli ja joo. Samana syksynä heti sitten Kauhavalle jäsenten välisiin, seuran välisiin kisoihin ja sinne tuota niin mä reenaamaan ja joo. Vaihteellevalla menestyksellä siellä sitten ja tuota niin niin. Niin, niin. 94 sitten vaihtuu ja Pudasjärvellä oli Tuuli ajot sellainen legendaarinen jääratakilpailu ja tuota niin mä en sillä ostoksella mennyt sinne, mä että mä säästän sitä ja joo. Ostin sopukaupalla jonkun NS vielä huonomman. Joo. hinattiin se sinne ja se oli eka kisa ja siellä tuota, niin jonnekin välierä sitten siitä hän leipoo kone kiinni, että jaha. Se oli sen WC-kakisa, että käytiin niin kuin pyörähtämässä Pudasjärvellä. Ja, joo, niin, niin. Ei ollut mainittavaa tulosta silloin, että tekniikka petti. Että. Joo. Puriko se, niin kuin se Kärpäinen silti kuitenkin otti niin kuin mukahansa se laji, vaikka ei sitä menestystä tullutkaan? No sanotaan näin, että tottahan kun oli nuori silloin ja intoa piukasta ei mitään. Joo. Mm. No niin, seuraavia kisoja kohti ja on sitten sillä, mikä oli sieltä liikasta saatu, niin Ylivieskan ketukujeihin ilmoittaudun sen louhosmontulle, sellainen pieni monttu ja tuota niin, niin ei ollut oikein pitkä suora eikä muutenkaan pitkä rata. Niin. Ja siellä meni jo sitten vähän paremmin ja olin kolmas, että Mehtälä Jukka voitti Viiatilla ja Taipaleen Vellu oli kuplalla toinen ja olin kolmas sitten, että joo. Siitä se niin kuin lähti sitten se into ja no eihän se autokaan mennyt kaupan, että sillä sai jatkaa sitten, että mä nyt jaksan muistaa, että oliko se sitten kesää jo, kun tuota, niin mä ajoin sillä seuraavan kerran ja ajoin SM-karsintoja ja kaikkia sillä autolla. Ja muun muassa Kristiinan kaupungissa kolmanneksi. Silloin oli Kristiinan kaupungissa rata, mehän käytiin treenaamassa, varmaan kattoonkin. Joo, mä kattoon sen ja tuli muistoja siitä ja tuota niin, niin. Se oli aika kapia, se, ainakin se takasuora. Niin onkin, joo. Mä muistan, että sitä aikaa siellä oli hyvä, että ojat oli siellä, tuota niin, niin, niin. Ulkoreunasta, jos en väärin muista. Joo, kyllä. Oliko nyt vieläkin pengertä tai joo, olla joku siinä? Sellainen, joo, joku sellainen. Vähän edes. Joo, vähän edes. Se oli vähän erilainen, joo. Että ei mitään ja siis sai vähän niin kuin sitä heti sun ekasta autosta sai vähän sellaisen pitokalun, että sä niin. Pääsee heti monta kisaa. Niin, sille. Hautola Pekka sitä sitten ruuvasi ja vaihtoi laakeria ja männerenkaita ja joo. Sellaista huoltoa teki silleen ja öljy tietysti ja kaikkea ne vaihdettiin. Joo. Se oli sellainen pitokalu ja hyvin toimii ja varma toiminen, että ei ollut niin kuin loppuunsa viritetty. Että joo. Aivan, joo. Niin, niin hyvä reiniauto oli. Joo. Olikin. Ja tuota niin, niin. No, no siellä Kristiinan kaupungissa meni kaupan sitten. Mä olin kolmas siinä SM-karsina, niin joo. Jäi sinne sitten se auto ja palkinnoksi tuli perunapussi ja löylykivi ja parikymmentä kiloa. Kyllä. Sellaiset palkinnot tuli sieltä. Kovat palkinnot oli sitten Kristiina. Mutta SM-pisti, että tuli mä. Joo, pääsin, kyllä. Pääsin SM-in. Niin joo. Oli tietysti, kun oli kolme karsinaa, että ne oli yksi osa kilpailu, niin siellä Kristiinassa. Niin. Joo. Pitikö ne, jos SM-in niin haalajiin, niin pitikö sun ajaa niinku nämä kaikki kolme kisaa, vai oliko ne niin kuin kolme kisaa oli mahdollisuutta ajaa niin kuin pisteet sinne SM? Kahdesta varmaan riitti, jos pärjäsit hyvin. Joo, justi. Sai tarpeeksi pisteet. Joo. Yksi talavella ja kaksi kesällä. Miksi SM:iin oli karsinnat? Niin, oliko sitä rajattu sitten, oliko se sen takia, että sitten oli sitä SM:iin oli tulosta, määrä, oli sitten, tunkua. Niin, ja sitten tuota, niin porukka oli ja aluettahan se meni, että alue kakkonen oli tämä Pohjanmaa ja joo. Ne oli jaettu eri piireihin ja aina oli, kaikilla oli omat karsinat. Että tuota niin, niin. Kustaa yhtäkkiä, että se on kovaa touhua silloin, kun se on no joo, kyllä, karsintoja. Niin, että SM:iin tänä päivänä
voi mennä vaan, mutta tuota niin, silloin piti ajaa tuota niin, ne karsinnat ja piti olla niitä autojakin sitten, että sitä mukaan, että jos meni kaupan, niin oli sitten seuraavaankin saada autoja. Niin kyllä. Mutta se oli tietysti, että voi lähteä yrittämäänkin, kun oli toisen alueen karsina, niin siellä oli aina hyviä autoja. Että joo. Joo, kyllä varmasti, niin, joo. Karsinnoissa oli aina tarjouksia ynnä muuta. Että joo, totta kai, joo. Porukkaa oli. Tästä silloin justin, kun oltiin käyttöautolla siinä vähän kattelemassa, niin höpetettiinkin, niin kun, että miten se SM-homma on muuttunut, että kun se nyky-SM, niin se oli niin kuin aikaisemmin paljon arvostetumpaa se Suomen mestaruus, se koko kilpailukonsepti, että justin, jos sä pääsit niissä SM:issä sitten vaikka A-finaaliin, niin se oli niin kuin perhanan kova juttu silloin. Joo, mä käsittäisin niin, että se oli vielä kovempi sillä lailla, kun se oli porrastetusti, että jos sä pääsit toiselle päivälle SM, kun on kaksi päivää, niin joo, se oli jo monelle saavutus. Joo. Ja sitten finaali tietysti oli sellainen seuraava porras ja A-finaali seuraava ja sitten tietysti kolme joukkoa mitallille ja vielä voittaa, niin joo, siinähän on monenlaista haastetta sitten matkalla sinne. Että kyllä. Ja sä oot aika monet Suomen mestaruudet pokannut. Montako niitä nyt oli sitten takataskussa? No kaksi henkilökohtaista ja yksi pronssi. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten muita niin kuin näitä arvokilpailuvoittoja ja asfalttikunkuvoittoja, näitä on sitten. No joo, kyllä. Niitä on Pellosta pari kertaa voittanut ja peräkanaa ja sitten tuota niin asfalttikunku on neljä kertaa peräkanaa voittanut. Joo, kyllä. Joo. Olisi viideskin, mutta kun ensimmäisenä vuonna meni Horsmapuskaan siellä kärjestä, että joo, kyllä, jäin kolmanneksi. Mä kävin samassa puskassa silloin. Joo, sä oot hakenut sieltä. Mä kävin kanssa. Joo. Nuoruuden innolla. Nuoruuden innolla, joo. Mä uskon, Pauli, että sä oot mennyt sinne kanssa samalla innolla. No, ei mennä sinne. Ei se. Joo. Joo, ja talvimestaruus on voitettu ja liikaa on ajettu sitten 13 vuotta. Okei, okay, 13, joo. Tai varmaan 16, mutta 13 kertaa mitallilla. Että joo. Yhtäkkiä kuulostaa paljolta, mutta joo. Niin, joo. Tuo on monta vuotta, Sami ajellut. On, joo. Kyllä. Tuota, 94 silloin sen Volsun kanssa siitä ja tuota niin. Oliko sulla, koska tuli ensimmäinen voitto sitten näistä niin kuin NS-kyläkisoista? Nyt en ole varma, että pitäisi tarkistaa tuolta, mutta siinä se on ollut 94 varmaan syksyllä. Joo. Että tuota niin en mä aivan varmaan. Häjyrit sä ainakin voitit silloin joskus. En muista, että onko voittanut häjyrinä, niin toinen on ollut, mutta tuota niin kyllä niitä on niitä voittoja siellä, että joo. Mutta tuota niin se, että 94 niin SM-karsintoja ajettiin, niin pääsin SM:hin ja olin sitten tuota niin B-finaali siellä, että joo. Että niin kuin ensimmäisessä SM-kilpailussa. Ensimmäinen SM-finaali. Joo. Kirsilän Esan kanssa jätin nakeliin ensimmäisen mutkaan sinne. Että mun etupyörä oli Esan Olsun takapyörän lokasojen välissä. Tai korin välissä. Että sinne jätin nakeliin. Että sellainen oli ensimmäinen SM. Joo. Kuplalla Pellos. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten seuraavan vuonna jo Kiteelle sitten, kun silloin oli Jokkis oli murroksessa, se rupeaa näitä viijatia tulemaan. Pellos oli kaksoisvoitto viijatille ja se niin kuin alkoi se viijatipuumi silloin tulla. Että, että sittenhän piti itsellekin hankkia viijatia. Joo, joo. Koittaa sillä sitten. Jäikö kuplat silloin sivuhun täysin? Mä olisin itse kuplalla ajanut tässä viimeisen kisan, niin mä ajattelin, onko ne vieläkin elää niin kuin? No vielä totta kai elää. Niin kuin oot ajanut kuplalla ja näin poispäin. Ja onhan ne muuttunut tietysti. Joo, niin mutta totta kai. Mutta silloin oli kuplan kone ja joo, bokseri, ei joo ollut golfia silloin vielä. Ja niin eri painoisia ja eri kuutiomääräisiä, että oli iso kone ja pikkukone. Että joo. Tonni 600 ja niin poispäin. Niin. Mutta tosiaan niin se kupla oli sellainen NS-kyläkisoja vakiolaite. Joo, näin se että varmasti, joo. Niitä oli niin paljon, kun oli vuosien saatos tehty paljon kuplia. Ei ollut viettiä vielä silloin tehty. Että Joo, kyllä. Niin kuin justiin katsottiin noita, sulla oli noita hienoja lehtileikkejä tuossa, niin se oli justiin se otsikko, että viijatit otti niin kuin silloin itsellensä haki tilaa siellä. Joo, tässä on itse asiassa
se ei ollutkaan tämä. Se ei ole varmaan se, mutta se oli se. Siinä oli se, joo, erillinen se lehtileike, oli tosiaan, joo, mihinä Viatit on ottanut. Se oli Pellos. Se oli Pellos, 94. Joo. Ja tuota niin, silloin oli ihan tota niin, oli TC-koneet ja kuplalaatikot jo silloin niin kuin, kyllä, niihin tuli. Että. Kyllä. Rengaskoko oli vaan niin kuin takana, oli 13 Skoda Vanne ja siitä ne on sitten suurentunut ajan myötä. Että tuli 14 tuumaasta ja 15 tuumaasta. Joo. Kinen TC Fiatia on ollut 94, nyt mennään 24. Siinä on ollut niin kuin tasan sitten 30 vuotta. Niin, kyllä. Se on, ei ole ihme, että ne A-lohkokko on, 125 A-lohko, niin on rupeaa niin, olemaan kyllä harvinaisen puolella. Mm. Vai millä kombinaatiolla ne silloin on ollut, vai onko ne ollut? Kyllä mä veikkaan, että sekä että. Joo. Ja pitkään, joo. Joo. Kyllä. Ja varmahan niin kuin, näitä niin kuin NS-arvo niin kuin lohkoja, näitä apolaasia ja niin kuin pitkäiskumoottoria, mutta ne oli niin kuin omilla männillä silloin, ja niin kuin, eihän silloin vielä varmaan niin kuin supertekkiä ollut. Ei ollut. Varmaan tuli niin kuin 2000-luvun alussa rupesi niin tulemaan niin kuin sitten supertekkiä, joo, niin kuin kisaosia niihin, mutta ne oli niin kuin silti tosi kilpailukykyinen moottori, vaikka oli niin kuin omilla männillä ja systeemit. En mä tiedä, hiottiinko silloin, niin kuin tehtiinkö mitään nokkia, vai oliko ne NS niin kuin vakio? Oli, joo, varmasti. Oli. Jo silloin 94 vuonna tehtiin. Kyllä, joo, kyllä. Oliko silloin hitsi täytty nokat ja rintakari hioo niitä? Niin, sitten. Ja sitten nämä Someron miehet. Joo, okei, okay, joo. Ja tuota niin, Salon miehet, jotka näitä teki ja niillä ajoi ensimmäisenä. Niin. Aha, joo. Siellä oli tuota niin, hitsi nokkaa. Ja joo. Sillä lailla. Mielenkiintoista. Aika mielenkiintoista, joo. Ihmettelen, että jos niitä vähän on harvinaisen puolella, mutta edelleen käytetty, niin on se, jos kilpaa on ajettu samalla kombinaatiolla 30 vuotta ja edelleen tullaan ajahan varmasti, niin on siinä tota, se on pitkä aika. Aika pitkä aika. On se. Kyllä niitä korjakin on mennyt paljon varmaan. Vietin korja läpi tuossa hommassa. Joo, kyllä. On toki, joo. Ketäs tuota niin, mihin vaiheessa rupesi tulemaan niitä vähälun mukaan tekemiä, niitä uusia korjia, millä sitten ajot? No aivan ensimmäinen oli Volsun koneella ja mä olin Kemoras 97 tai 6. Tippa teki uuden kopan ja siinä oli Volsun kone ja aivan jees, kaikin puolin ja tuota niin, niin rupesi satamaan sitten vettä, yllätys siellä oikein pirusti ja tuota niin, niin semis tuota niin olin toisena ja tuota niin noustin sitä ylämäkiä siellä takana ja siinä oli iso vesilätäkkö. Joo. Kaveri ajoi siitä ja rupesi vähän röpöttämään se auto siinä edes ja ei mä nyt kerinyt sitä väistää sitten, niin otti vähän sen perähän, että tuli tuollaan vietin nokkapeliin tuollainen jälki. Joo. Uusi koppa ja mä sain mustan lipun siitä. Suora musta. Joo. Mä sain suoran mustan siitä, että peräänajosta. Joo. Okay. En mä niinku kerinyt mihinkään. Ja joo. Se meni niinku haaskoulle se uusi koppa silloin. Joo, kyllä. Että mä kävin tuomaristossa kysymässä, että sanoin, että tulkaa katsomaan, että ei tähän, en mä ole niinku tuota niin tahallinen ajanut sinne kenenkään perään. Kyllä, se rupes, kyllä. Ei päässyt mihinkään, itsellekin tuli vettä lasiin ja kaikkia, niin eihän sieltä mihinkään päässyt, kun oli toisen takana. Ihan täys kisatilanne. Mutta tilanteet ei muuttunut niin kuin siinä, että niin, niin. Tuomarista piti kantaansa, joo. Joo, en mä muista, että teinkö mä sitten vastalauseenkin vissiin siitä, ja ei sitä. Ne piti kantaansa. Joo, kyllä. Mutta inkaarikamerasta ei ollut silloin aina näyttää. Ei ollut silloin kamera. Autossa. Pitäisi olla aika iso kamera. Kyllä. Joo, joo, vähän taakse painoa. Niin. Kameralla olisi saanut pikkuusen, jos joo, se inkaari olisi ollut. Siitä varmaan sitten se niin kuin alkoi ja tuota niin, niin niitä Timo sitten väsäili mulle ja kun niillä rupesi sitä tulosta tulemaan niillä korilla, niin sehän saa väsätä niitä yöt ja päivät ja viikonloput ja lomat, kun se oli vierailla töissä silloin, niin, joo, niin, niin siellä pajotti, niin kuin Jonikin niitä nyt tekee ja näin poispäin, niin, niin, niin niillä on voitettu naisten Suomen mestaruuksia ja yleisen Suomen mestaruuksia. Munkin lisäksi on voittanut Halttusen Jussi. Ja, joo. Ja liikamestaruuksia lukemattomia määriä. Niin, että kyllä niillä korilla on ajettu. Että. Joo. Ja niitä pyörii vieläkin kumminkin. Niin kuin. Joo, kyllä, niitä voi olla vielä. Mielenkiintoista. Oh, jaa. Joo. Ne onhan nyt toki varmasti. Toki, joo, joo. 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 Että. Se oli vähän sellaista niin kuin NS niiden koppien kohdalla Timo teki ne niin siistiksi ja
sillä lailla, no sitten saatiin joku idea, että vanhan Subaru sininen oli silloin, Colin McRae ja Subarut ja näin, niin maalataan sellaisia, niin no sehän nyt oli sellaista, veti niin kuin jokkiksessa ylitte silloin, että ne oli niin siistiä ja sillä lailla, että siitähän varmaan sai niin kuin toiset tykkäsivät ja toiset ei tykännyt. Joo, kyllä. Aivan, joo, niin kyllä jakaa mielipiteitä. Niin, että onko se niin, nyt se vähän, silloin. Vähän mutta, niin, mutta, on niin, nyt, mutta se on aika paljon ollut niin, nyt, että, mutta se on silloin niin kuin, ihan uutta hommaa. Niin, silloin niitä rupesi niin kuin tulemaan sitten eri värisiä, ei ne sinisiä, mutta oli metallipunaisia ja metallivihreitä. Ja, joo. Että vähän niin kuin oltiin niin kuin alkutekijöissä niitä silloin. Että vähän niin kuin suunnan näyttäjänä niin, siinä. Niin, joo, kyllä ymmärrän, joo. Että on vähän premiumman näköisiä ne vehkeet. Niin. Ja olihan se hieno näköinen, jos sä voitit jonkun asfalttikun, kun ei ollut lommon. Joo. Joo, toki. Joo. Joo, kun moni mieltää aika paljon jokkis jakaa mielipiteitä ja moni mieltää, ne on aina niin kuin, mitä sanotaan, isompi yleisö tai sellainen, joka ei tiedä, niin totta. Ne on aina niiden mielestä perunasäkkiä suoraksi. Nimenomaan näin on. Että ne ei ole sitten ollut näitä lommuttomia arvokisa-autoja kattelemassa paljon. Kyllä. Että se arvokisa-homma, niin siihen se perustuu, että niihin niitä tehtiin. Niin, että, kyllä, totta kai. Joo. Että sitten joka sen sai, niin eihän sekään sitä vienyt minkään kyllä kisoon. Mm. Että tuloako se niinku pikkuhiljaa valahtaa niistä, kun se niin, sitten jää vähän niinku, niin, että se niin. Pannahan niinku vähän eläkkeelle sitten näihin. Eläkkeelle, kun se siirtyy, niin se menee sitten kyläkisoihin pyörimään se auto. Niinhän siinä käy. Ennen kuin joku se varmaan sieltäkin elvyttää vielä sitten arvokisoihin. Näinhän se menee, se kiirto on. Alasaaren Janne on meille tulossa vieraaksi, niin siltähän me saa kysyä vähän, että mihin vaiheessa arvokisa-autot siirtyy eläkkeelle, että niillä voi mennä jepualle. Niin saadaan siitä varmaan kanssa aika hyvin keskustelua. Joo, Alasaaren Janne, terveisiä, snappaa lisää, niin mä oon kattelut sen snappeja mulle, niin mä voin sanoa, että se ei ainakaan helpolla päästä niitä siirtyä. Se kyllä taistelee viimeiseen asti. Joo, kyllä Jannelle kelpaa varmaan vähän sellainen. Muokattava yksilö. Joo, näköjään. Siihen valmiin voi kyllä katsota kelepaa. Kyllä. Hyviä on tullut. Joo. Oh, kyllä. Tuota, mites sitten sitä Kevoriasta, siellä ajoit vähän mukaan tekemällä Fiurella ja bokseri oli pedäs ja kaupankin varmaan meni. Joo, meni. Ja tuota niin, mitäs sitä seuraavaksi sitten, jos puhutaan näistä isosta kisosta, niin mitä sitten ajettiin? No, Pellos tietysti ajettiin. Ajettiin tuota niin poikkinaintia niin 96 mä olin siellä TC:llä sitten, en muista mistä se auto oli, mutta se ei ollut Timpan koppa ja näin poispäin. Se oli 8,5 Fiatti ja sillä voitin sitten siellä poikkinaintia ajot ja seuraavana vuonna bokserikoneisella Fiatilla ja silläkin voitin siellä ja niin. Se on aika mielenkiintoista, jos nyt ajatellaan niin kuin nykypäivänä, että sä ensin voitat TC-vihjatilla ja seuraavana vuonna voitat bokserilla, niin se ei ehkä ole aivan mahdollista enää. Se on ollut vähän eri aikaa. Että joo, kyllä tehot on muuttunut. Että tietysti on tullut monenlaista, niin kuin sanot, kisamäntää ja muuta. Että niin, mopo kylkeen ja mä oon sulta joskus paljon kysynyt tästä bokserihommasta ja mä oon kysynyt sulta niin, että jos oikein hyvän bokserin tekis vielä, niin pärjääskö sillä? Niin sä et ikinä vastaa mitään sun puhelin rupeaa pätkiin ja tuuttuu. Se ei oikein niin lähde tuohon bokserihommaan visiin. Mä oon niin kysynyt sulta monta kertaa. Mä oon väärä mies vastaan. Pauli ei ole elänyt sitä aikaa. Jokiksen paris. Niin. Mutta ymmärtää kyllä kaikki sen, että enää niillä ei ehkä kerkiä kyllä. Että rupeaa olemaan vähän historiaa. Ei ole vielä myöhäistä kyllä. Voisi joku ruudun takana niin antaa Paulille mahdollisuuden. Joo, niin voi. Bokserilla pamauttaa. Onko sä ajanut bokserilla ikinä? En ole ikään ajanut. Tulo se päivä. Siviilis mä oon ajanut, mulla on ollut niin kupla joskus. Sen verran, että kävin kattastuskoottorilla ja kattastamassa laitan sen nettiin myyntiin. Onko Sami Auti oikein minkäänmoinen jokkis, kun se ei ikinä ole ajanut bokserilla? No, kyllä mä sanoisin, että aukko sivistyksessä vielä. Tämä pitää tehdä kyllä. Tuo on kyllä jotenkin mun mielestä hyvä. Sitten kun sä oot kerran ajanut sellaisen, niin sitten sä oot niin siirryt sinne. Sanoit, että sä oot oikein jokkismies. Nyt mä oon oikein jokkismies. Tuo oli hyvä. Joo, ehkä näin. Kyllä. Kyllä vai. Mitäs siitä sitten eteenpäin? Pellos voitit. Tuleeko sulla jotakin hyviä tarinoita mieleen esimerkiksi just näistä Lapin reissuista, kun oot käynyt
poikkinaintiajoissa. Ne on sellaisia reissuja kumminkin, että on sattunut varmaan kaikenlaista. Ja... Joo, kyllä mä oon monen vuonna siellä ollut ajamassa. Ja tuota niin, yksi mieleenpainuvia juttu on varmaan se, kun sitten 98 mä ajattelin, että no mä voitan kolmannen kerran, että mä yritän kaikki niin ja taas TC-perähän ja joku sellainen kilpailukykyinen auto, että joo. Jos sattuu saada kolmannen perähän sieltä. Mm. Niin, kaikkia meni välieriin asti hyvin, mutta sitten pamahti perä. Joo. Ja oli vähän aikaa, ettei keritty vaihtaa ja saada kuntoon, että tekniikka petti sillä kertaa ja kolmas voitto jäi haaveeksi sieltä, että joo. Toki on ollut sitten vielä toinen joskus siellä, mutta ei ollut kolmatta peräkanaa. Niin, aivan. Niin, siitä jäi sellainen tarina, kun Söyrervallin Ari oli Pellon moottorikerhon puheenjohtaja siihen aikaan. Mm. Arille terveisiä sinne vaan. Ja, tuota, niin. Niillä oli sellainen källi tuota, niin oli varattuna, että jos sattuu, että tulee se kolmas voitto, niin näiden kaikkien normaalien palkintojen lisäksi, mitä Pellosta nyt oli palkintoja, tuota, niin pyttyjä ja siellä oli nyt tietysti oli tavarapalkintoja, mitä oli, niin. Ne oli varannut, että ne jälkikäteen siitä mulle sanoo ja soitteli vähän aina viikonloppuun sinne, että kun et voittanut sitä, että hän olisi ollut sulle elävä poro, että saat viedä Pohjanmaalle trailerilla, kun viiätti, menee kaupan, niin poro sinne trailerille, että tuota niin. Onneksi ei tullut sitä voittoa. Poromieheksi vielä ruvetaan. Sano muuttaa Lappiin. Sitä mä kans mietin, että saat siellä palkintojen jaos, otat sen poron siitä naruhun ja sun pitää odottelemaan, että meneekö niinku oma auto kaupa. Vai pitääkö sille porolle ruveta kaverilta kyselemään, että no joo, tämä oma auto ei suvaa. Pia sen perällä. Niin, että mitäs tämä poro tulisi. Ja sitten jos se joutuu sitoa sinne lavalle, niin miten sen poron sitoo sinne? Mä justiin sitä ajattelin, kun mulla on niin vilkas mielikuvitus, niin mä näen, kun se lasketaan tulee johonakin tuota niin. Oulusta sieltä, eikö sen kautta tulla pois? Kyllä. Näin. Oulun kohdon lasketaan tulee, niin käydään välistä kiristämässä kölöpin nesteellä niin kirjemmälle liinoja, kun poro rupeaa heilumaan siihen, ettei pysy. Voi vitsi. On se kyllä hyvän näköinen. Mitähän poro meinaas, kun olisi antanut tulla? Olisiko siellä kärpäsi ollut naamassa, kun en tiedä. Olisi syöttänyt tuleen hiasaan läpät vaakaan, kaikki 100? Eikö se ole kokenut Lapissa kumminkin niin paljon? On, hän on kävellyt tielle ennenkin. Mm. Hän on kyytistä tullut ihan nauraen tuosta. Aika hauska juttu tuo. Joo, että ei siinä niin vakavaa aina ollut. Ei. Kyllä siellä niin kuin vähän on ollut huumoria se asia. Tämä nyt oli ihan huumoria täysin. Joo, niin totta kai joo, eikä poroja niin solmita. Eri lailla ristiin solmita. Joo, ja on se ehkä vähän haastavaa antaa toiselle poropalkinnoksi. Vielä Pohjanmaalle tuodessa. Joo. Sä silloin ajot paljon kilpaa ja isoja kisoja ja sitten näitä SM-karsintoja täällä Pohjanmaan seudulla ja muita kyllä kisoja, niin ketkä oli sellaisia pahimpia niin kuin vastuksia? No silloin kupla-aikana niin Perälän Juhan isä, Pasi. Juhan oli täällä viimeksi täällä vieraana. Ja Juha ei silloin ajanut vielä itse muuta kuin muovisilla autolla siellä varikolla. Päästeli tuota niin kisaa ja tuota niin Pasi oli sellainen rento vastaheittomies. Joo. Se niin kun käskytti kuplaa kyllä, että siellä ihmetteli venttiilikoneisto, että kuka tätä käskyy. Tuota, niin. Joskus oltiin Kauhavallakin juhannuskisoissa, mä ajoin sen perässä ja tuulilasi oli kyllä sitten sen lähdön jälkeen niin kuin sen näköinen, että siellä oli venttiilinousu annettu kuplalle. Niin kuin, mä yritin pysyä perässä, varmaan pysyinkin jonkun verran, mutta en enää nähnyt mitään, kun lasi meni niin säpäleiksi. Että Pasi oli sellainen kova kuplamies. Torkon Martti ja Esa tietysti ja ne oli kovia ja Sillapäin Juha ja Kalamu ja Kirsilä ja Isokero Seppo ja tällaisia oli niin kuin tällä alueella kovia kuplamiehiä. Mm. Ja paljon sellaisia, jotka ajaa niin kuin vieläkin aika aktiivisesti, niin, no samoja nimiä. Joo, totta kai siellä on vielä niitä, että. Mutta tuota, niin sitten aina SM-kisoissa oli tietysti joka miehen luokan kiistämätön kuningas Juho-Pekka Mattila. Mm. 4-5 vuosikymmeneltä näyttöjä, 4 Suomen mestaruutta ja muuta, niin sehän oli varmaan kaikista kovin, sellaisen päänahan kun saat, niin NS-nahkaa taanalle, niin joo. Sehän on niin kuin kova sana, että
Se on himoottu varmasti. Joo. Totta kai sitten Pellisen Timppa ja Urrilla Kari ja Laakso Jarno ja tämmöisiä nimiä siellä oli. Että joo. Aina oli kovia sälliä vastassa. Joo, kyllä. Joo. Ja ne oli aina justiin näissä puhuttiin sitä asfalttikunkusta tai pellosta, niin ne oli ne aina samat, niin tai SMV, niin samat nimet oli aina. Joo. Siihen aikaan ei vielä, kun ajettiin niin 90-luvun loppua ja näin, niin ei ollut nämä tämän hetken jontut ja antit vielä silloin. Ne oli nuorten luokasta ja jäänyt vielä. Että joo. Tuli sitten vasta myöhemmin, että toki sitten kaikki tietää, kuinka on käynyt sen jälkeen. Joo. Ne on hallinnut sitten, mutta tuota, niin no tietysti Halttusi Jussi oli aivan kovimpia siihen aikaan kanssa. Virittämähän noita vehkeitä ja ajamahan. Että niin, kolme Suomen mestaruutta on silläkin. Joo, kyllä. Joo. Jussi olisi myös sellainen, että tärkeää kyllä ottaa Jussinkin vieraaksi. Se on niin legenda jätkä kanssa. Että kyllä. Että tuota voi olla vaikeampi aihe. Mitä? Voi olla vaikeampi aihe. Joo. Mä oon vähän joskus kysynyt sitä. Että olisiko. Joo, kyllä. Ja mäkin oon tainnut joku asfalttikunkun mainingiis varmaan kanssa Jussin kanssa viime vuonna tai se muuten puhukin puhelimessa. Joo. Vähän soiteltiin, joo. Kyllä. Tuota. Mites sitten paljon sulla oli väkiä siinä ympärillä? Päällun mukaan Timo Ruuvas paljon ja ketäs muita siinä oli sitten tuosta meidän seurulta? No silloin aluksi kupla-aikana Autola Pekka teki ne kuplahommat. Ja joo. Sitten Timppa ja tuota niin, no ne moottorithan oli Halttusen tekemiä, että yhden tuota niin asfaltikun, kun mä voitin Vahosalmen Askon moottorilla, että joo. Asko aloitteli silloin tekemään niitä TC-koneita ja joo. Niin sellaisellakin voitin sitten yhtenä vuonna. Että joo, kyllä. Että. Mutta siinä se Timppa niitä koppia teki ja laittoi niitä moottoria kiinni ja joku teki vaihdelaatikko sitten Portaanpää Vesa-vainaa teki laatikkoja ja siihen aikaan ja Kauppisen Antti tietysti ja sitten Seppo tuosta tuota niin Ylistarosta tuota niin teki mulle muutamia laatikkoja. Joo. Teki laatikkoja tarkoittaa mitä, välitetty? Niin, mä vein siviililaatikon sinne ja ne laittoi tuota niin kaikki. Oliko silloin jo kytkyjä, kakkonen? No, rupesi tulemaan niin kuin kakkoseen. Se laitettiin sen takia, että tuota niin kuin TC kierti sen verran, kun siinä ykkösellä annetaan moikua, niin että se menisi se kakkonen päälle. Että niin kyllä, vaikka kytkintä käyttikin niin kuin, niin se helpottaa. Ei vedetty. Ei varmaan suoraan, joo. Että, joo tuota, kyllä. Niin, se vaan niin kuin menisi päälle, että juu. Kun se kiihdyttäminen on tietysti jokiksessa niin elintärkeää, että juu. Se saa kakkosen päälle. Että jos se varmaan tuuttaa, niin sähän oot myöhässä sitten. Joo, eli sieltä varmaan on tullut niitä kymppikytkyt on tullut silloin, että on hiottu niin kuin sieltä pois jo niitä synkrohampaajia. 2000-luvulla. Joo, okei, okay, joo. Että eihän kuplis siihen aikaan, ne oli aivan normilaatikko. Joo. Koettiinko sen silloin? Välitettyä vai tietysti, mutta joo. Puolikas laatikko ja muuta. Joo, mutta synkrot oli varmaan otettu pois kumminkin joo, osasta. Joo, osasta varmaan oli. Joo. Oliko se niinku mitään kikkoja silloin, että mitenkä varmistettiin, että se kakkonen menee päälle, vaikka niinku ei ollut noita kytkyjä, vai oliko se vähän niinku katsoa työhönsä. Niin. Niin, se oli just se kytkin tietysti. Se on varmaan kunnossa. Että niin, on, niin on, että se irrottaa niin, siinä niin. Ja osaa oikean kohtaan kepit. Silloinhan oli kyllä vielä sitten, tietysti oli osastolla kuparikytkimiä ja kaikkia niitäkin, niin se ei ollut tietysti aivan paras vaihtoehto. Joo. Aha, okei. Okay. Se tarttuu niin kovaa kiinni. Että joo. Niin kyllä, se ei sitten irrota. Joo, niin, kyllä. Se ei kerinnyt niin kuin mukaan sitten. Ja Viiatilla silloin päästelit, ei ajoksa Kartaanilla jotakin? Mä ajoin Kartaanian kisoja vissiin kolme. Kartaani kunkus, niin kun mulla oli sellainen ajatus, että kun mä olin voittanut näitä isoja kisoja, SM ja pelloa ja asfalttikunkkoa, ja että pääsin isojen poikien seuraksi, että on voittanut kaikki, mitä jokiksi voi noita isoja kisoja voittaa. Joo. Niin ei muuta kuin Kartaanikunkkuun ja Anne-Mari Kovalainen oli naisten moninkertainen Suomen mestari ja sen kanssa osti puoliksi yksi eskortti. Anne-Mari oli sillä naisessa ensin kolmas ja mäkin taistelin sillä sitten A-finaalipaikan itselleni. Joo. Ja Kaanaa sitten siellä takasuoralla A-finaalissa, niin mä ajattelin, että no niin, tämähän oli helppo homma, että
hän on kärjissä. Joo. Tämähän tuli tästä, että napsi koks. Hmm. Mitä? Ei, Sami, älä kiittele vielä. Oli päätetty toisia, oli iso potero siellä takasuoralla, sellainen raateri, ja kun se Taunuksen eturengas siihen, niin ei muuta kuin kajahti siihen rengas ja pois Vanteelta, ja joo, ei se kääntynyt enää sitä mikään. Hyvä seitsemäs maalis. Ei tullut kartanikunkkua. Joo. Toisena vuonna sitten sen jälkeen ajattelin, että no uudestaan se vielä kerran, että ei tämä oikein vaikea homma pitänyt olla. Että taas joku ekkeri jälle, ja joo, tuo Perttula oli silloin niin kova niiden eskortin kanssa, niin se voitti, ja mä olin toinen sitten. Että joo. Okay, joo, niin lähelle pääsin, mutta ei tullut. Joo. Ei tullut kartanikunkkua. Sitten sillä samalla eskortilla Pellus oli kartaniluokka, niin joo, menin sinne sitten jo. Penkasta yli aavina oli se joku hyvä 5.-6. Joo, pelikaupa, ja siinä oli kartaniura. Joo, kyllä. Joo, aivan, joo. Sen verran oli kosketuspintaa kartaniin. Joo, kyllä. Mutta hyvinkin on vaan mennyt kartaniin kanssa. No joo, sanoa, että niin, kyllä on mennyt. Mutta ei ehkä se mitä tullut, mitä haluttiin, niin, mutta niin. Kokonaiskuva jaa, ihan. Kyllä, mä oon pellolla polskivietellä harjoitellut, että joo, kartanilla. Että. Joo. Kyllä. Tota niin. Mihkäs me sitten jatkettaas? Varmaan jatkettaas sen 2000-luvulle, kun silloin rupesi tulemaan niin kuin näitä kaikkia supertekkiä ja autot meni paljon niin kuin eteenpäin siitä 94, kun oli näitä omamäntä TC-tä ja näitä rupesi olemaan. Niin. Se oli kumminkin kalliita vehkeitä tällaiset, niin sulla oli sponsoria piti hankkia sitten. Ja no niitähän on pitänyt aina, kun on menty niin kuin SM:hin ja niin poispäin. Mä nyt ajoin 10 vuotta niin kuin aktiivisesti henkilökohtaisia kilpailuja ja noita isoja kisoja kaikki, mitä oli kesässä. Joo. Ja 9 vuonna otin niistä osaa sitten SM:hin ja pääsin aina finaaliin. Joo. Että 5 kertaa A-finaalissa, 2 voittoa ja 1/3 ja pari muuta sijaa ja sitten niin B-finaalia pari ja joku C-finaalikin, niin. Kyllähän niihin piti kiertää ja käydä esittämässä asiaa yhteistyökumppaneille ja hyvin ne lähti mukaan ja oli monta vuotta samojakin, että kun sitä menestystä rupesi tulemaan siinä, niin se oli sitten aina tietysti helpompaa ja aina tuli uusiakin ja näin poispäin, että ei se halpaa hommaa ollut sillä lailla, kun ei itse osaa tehdä mitään moottoria eikä vaihdelaatikkoja eikä. Joo, kyllä. Se oli aina niin kuin toisen armoilla, että kyllä. Että se ensimmäinen on kans legendaarinen tarina, kun 94 Pellon SM oli ensimmäinen mulle, niin ei mulla mitään autoa ollut, kun se sotaratsu, mikä oli sieltä reserviliigasta hommattu. Joo. Ja SM-paikka tuli ja jotakin kautta Kirsilä Esa sitten tietysti oli jo kauemmin ajanut ja se tunsi Hämeenkyröstä Jari Juha Lauri. Ja se sanoi, että se tekee kuplia ja se on ylimääräisiä autoja ja se menee itsekin SM:hän. Ja että menkää sinne käymässä katsomassa autoa. Joo. Että Jampe oli siellä kuplia ja ei mitään. Hiasee kärry perähän ja miehet Hämeenkyröhön ja siellä mestari niin esitteli tuotteita, lyttynokka kuplia ja oli kilpailukykyisen näköisiä ja oli pikkukonetta ja iso konetta. Ja sitten Jampe mulle, että haluatko kokeilemaan, että ei, kyllä nämä näyttää ihan hyvältä. Hän sanoi, että ei mitään, hyppää kyyttiin, että hän antaa sulle vähän tuosta mettätiellä niin imuja, että katsotaan miten nämä ostohaluja. Vielä pölökky juoksemaan. NS. Kyllä, ymmärrän todella. Olisi pitänyt jättää väliin. Onko niin? Olisi pitänyt jättää väliin. Elikkä ja Ampehan oli siinä kuppipenkissä, meikäläinen roikkuu korangi siellä kaarissa, hattuhyllyllä ja piti niin paljon kuin hanskoista pystyy niin kiinni, että pysyy siellä. Joo. Se antoi siellä mettätiellä mulle venttiilin nousua sillä kuplalla, niin myyntiajoa. Niin myyntiajoa, joo. Päästiin pihaan takaisin, turvallisesti kylläkin oli, jos onpa mies. Mä ajattelin, no mä otan tämän. Joo. Ei muuta kuin on the road Pohjanmaata kohti ja väripintaan ja tarroja ja kylkeen ja joo, kisoihin Pelloon. Että. Niin. Siitä kiitos. Ampe on edes mennyt joulukauan. Että se oli ensimmäinen
sellainen muisto. Joo, kyllä. Joo. Ja se oliko se niin vähän niin kuin ensimmäinen suora osto, mitä sä ostit autoja, että nyt ostethan kunnon auto ja mennään kyllä, kisoihin. Kyllä, että se oli pakko, kun ei ollut enää sellaisia kisoja, mihin oli kilpailukykyisiä, jos ajattelit, että nyt kokeillaan, että mihinkä tästä päästään. Joo. Mm-hmm. Oliko se muuten niin kuin, jos sä tarvittit niin kuin hyvän auton johonkin kisoihin, niin nykypäivänähän se on niin, että jos sä etsit jotakin A-moottorista autoa, niin vaikka sulla olisi 5 000, mikä on älyttömän iso raha, niin sä et välttämättä löydä huippuautoa niin kuin siihen hintahan, koska on niin kuin, joo, ne yleensä aina menee niin kuin kison jälkeen heti niille, kenellekö tota niin kuin, ne meinaa ajaakin sitten niillä niin kuin heti kisan jälkimainingissa, niin minkälaista se oli hommata silloin joku SM-voittoauto niin kuin kisojen ulkopuolelta? Ja sitten no, ehkä myös niin kuin kisosta, että niitä huippuautoja, oliko niitä helpommin saada kuin nykypäivän? Mun mielestä oli. Joo. Se ei ollut vielä sellaista se kaupankäynti niiden kanssa, kun se on ollut tässä nyt viimeisen 10 vuotta. Että, että piti vaan mennä kysymään, kun näki, että tuo ei nyt ole varmaan ajatuksena itse mennä tuolla ajamaan, että haluatko myydä. Ja joo, hintaa kyselemään ja muuta, että siitä sitä kauppaa sitten ruvettiin vääntämään niin sitten. Niitä nyt oli muutama, mutta niitähän oli nyt sitten tietysti, kun Timo teki niitä koria niin arvokisoihin ja kemoraha ja näin, niin niitä ei tarvinnut nostaa. Mutta joskus aina piti mennä sitten hakemaan jostakin ja piti seurata, että kuka saa ja meneekö se sillä mihinkään ja ottaa vaan numero selville ja soittaa ja kysyä, että jos se vei kotiin, sen ei siellä kisapaikalla ostettu heti. Joo. Sekä että on tehty. Joo. Ja se on ollut pakko, että jos oot meidän ajaa ja yrittää pärjätä, niin mikä on ollut sitten vähän sellainen auto, että mikä on omaa silmään, että tuolla on voisi jotakin saada räntiin, niin sellaista lähti sitten mettästämään. Ei ollut jokkistoria silloin Facebookissa? Ei ollut ja muutenkaan ei ollut oikein mitään toria, että kyllä vaan piti kaivaa sitten. Puskaradion kautta. Niin. Joo, puskaradio on ollut varmaan silloin aika kova ja tiedetään, kello on autoja, niin sinne melkein, jos ei lankapuhelimella saa kiinni tai näin, niin lähdetään paikan päälle katsomaan. Kyllä. Ja keskustelemaan niistä ja siihen hierotaan kaupat kyllä, sitten rahat just mukaan niin, ja hiasen alla. Kuplahankinta. Joo, niin kyllä. Joo. Ei niitä minä myynnissä ollut, että ne oli vähän niin kuin onkohan netti, kaverin kautta. Onkohan netti myös mahdollistanut tämän kaupan teon, mutta onko se vähän niin kuin myös pilannut myös sitä samaan aikaan? Että onko siinä niin kuin tullut sellainen, että niiden hinnat on sen takia niin kuin noussut? Liikkuuko ne enemmän? Niin. Se että voi onko, olla. Se on se vähän sekä että vaikutus siinä on niin kuin nykyään. Onhan ne noussut valtavasti. Joo. Puhutaan vähän eri rahoista. Totta kai. Se on totta. Se on ihan totta, joo. Paljon markkaa maksoo silloin hyvä auto? Jos se maksoo kisous. Mitä minä sanoin, että se maksoi, no markka-aikana jo 5 000 sai jo hyvän auton. No niin. Niin kuin kisojen ulkopuolelta vai? Niin. Joo. No. Paljonko niin kuin kisahinta oli silloin Mariko, muistatko? Oliko se jotakin 700-800? Joo, just. Joo, että kyllähän ne niin kuin silloin puhuttiin aika kovista hinnoista, eli niitä huippuautolla, kun ostettiin niin kisojen ulkopuolella. Kyllä, kyllä. Joo. No kyllä sinä sai vähän bonssia tehdä ja töissäkin käydä. Kyllä. Toki aina rakentaminen maksaa. Että joo. Niin maksaa. Omata kolut siihen kaikki. Kyllä, joo, kyllä. Totta sen uonkin on kyllä. Että. Ja sitten ei tiedä, tai jos sä teet tätä, niin sä tiedät, että mitä sä saat. Että se on penkitetty se moottori ja kori on sitten varmaan laatutyötä ja vaihdelaatikko. Niin. Minne silloin käytiin penkissä? Oliko kella oli penkkiä tässä Etelä-Pohjanmaa? No, näillä oli sitten hydraulijarvio, oli monella, joka oli aktiivinen, niin niillä oli niin kuin itsellä ne. Joo, niin kuin moottorijarrut. Joo, moottorijarrut. Evijärvellä oli moottorijarvio ja Rintakarin Erkillä oli tietysti legendaarinen. Niin on, no, joo. Penkki ja tuota niin Halttusella ja näillä oli tietysti oma penkki joo, siellä. Joo, kyllä. Niin. Taikka olla samanlaista meininkiä kuin nytkin, että jos niille, jotka aktiivisesti ajeloo, niin on, joo, saa itse säädettyä. Kyllä. Niin kuin teilläkin on penkki. Niin kuin meillä. Joo. Niin. Kyllä. Joo. Mutta nyt niitä on niin kuin enemmän. Nyt niitä on enemmän, joo. Jos ajatellaan Kauhavankin aluetta, niin montako penkkiä kyllä siinä on. Kyllä. Kyllä tosi monta. On. Tosi monta. Mitäs tuota niin, sitten jos puhutaan vähän muusta elämästä kuin jokkiksesta, niin
Millä alalla sä silloin niin kuin 94, se oli, oliko se koulussa silloin vai miten jos puhutaan sun työurasta, niin mitä sä oot värkännyt? No mä oon ollut autokauppias isäukon firmassa silloin. Ja joo. Autoja myytiin. Joo, justi. Joo. Onko se ollut aina vähän niin kuin autokauppiasta? No joo, melkein. Joo. 5 vuotta oli vähän muisommin. Tänä joo. Päivänäkin on autokauppaa, mutta vähän toisella lailla. Että joo, kyllä. Niin, niin. Että kaupankäynti on tuttua. Niin, se on sillä lailla tuttua. Että joo. Siviiliautoja ja jokkisautoja. Joo, kyllä. Joo. Kauppaa on tehty. Joo. Niin poispäin. Kyllä. Mitenkäs sitten, jos mennään nykypäivään, niin minkälaisia mietteitä sulla on niin kuin tästä nykypäivän jokkiksesta ja ehkä niin kuin jokkiksen imagosta? Joo, sehän on jokkis kumminkin sellainen laji, että se on todella suosittu. Mm. Ja se menee sukupolvelta toiselle, että se on niin kuin nähty, että siellä on jatkumoa aina ollut. Että tietysti se on niin paljon muuttunut, että kun on tullut luokkia lisää ja mun aikana ei ollut nuorten luokkaa, että se tuli vähän sitten sen jälkeen nuorten luokkaa ja nyt okay. On tullut tuupperiluokkaa, EVK-luokkaa. Silloin kaikki ajoi sama, se oli vaan yleinen ja naiset. Joo. Että kyllä se on muuttunut ja tietysti autot on muuttunut, kartanit on tullut, nämä olovot ynnä muut, akselisiirtohommat, tällaiset hommat, niin kyllä se on muuttunut ja mutta kyllä tämä hyvä laji on ja sillä lailla nuorille on sellainen hyvä harrastus, että sieltä kun lähtöä ja koittaa, jos ei itsellä ole autoja, niin ajopaikkoja hommata, että aina niitä varmaan löytyy, että pääsee kokeilemaan niin kuin, että olisiko jo. Siitä sen nälkä kasvaa sitten syödessä, että tulee sellaista imua siihen hommahan, kun pääsee sitä konkreettisesti kokemaan. Että niin, ja kyllä sä tiedät, kuinka härmäs on. Siellä on nuoria poikia. Joo. Näiden vanhempien sällien värkkien kimpus ja joo. Ajetaan nuorta luokkaa. Ja joo, niin on. Sehän on hienoa. Joo, ja härmäs on kyllä hieno nähdä, että on paljon useita kumminkin tällaisia vanhempia harrastajia, jotka sitten vetää niitä nuoria kyllä. Siihen mukaan. Että kyllä. Joo, sillä päin Juhan kaikki tietää ja tuntuu. Joo. Satuun, puhutaan BB Suzukista vähän. Sekin aika on eletty, niin härmähän paineltiin kerran kaverin kanssa BB Suzukilla ja se mummollahan ja sillä päin Juhan koto oli siinä vieressä. Joo. Hän on mennyt asian sivusta, mutta tällainen tarina, niin mopoikäiset kossit mentiin sitten sinne tosiaan sen kaverin mummolaan ja rupesi kuulumahan kuplanääntä tai jokkisoutonääntä. Mentiin katsomaan ja Juha antoi volkkarille vähän imuja siinä kotona ja silloin ei ollut mitään äänenvaimentimia eikä mitään kovat saunit. No sitten taas Juhakin sanoi, että tulkaa pojat kyytti. Ei muuta kuin taas roikkumaan sinne kaariin. Sekin on sellainen muisto, että ei olisi kyllä kannattanut mennä. Sillä tuttu tie ja sellaisia S-mutkia siinä ja tiputti etupyörää sinne. Joo. Oli se BV Suzuki mieti ihmeessään. Kyllä, että mihinkä tässä jouduttiin. Mihinkä jouduttiin ja kuinka tästä selvittiin. Kiitos Juhalle vaan. Mahtava tarina kyllä. Oli. Mä tiedän tuo, mä oon ollut kans joskus kyytis, kun mä oon erehtynyt sanomaan, kun mä oon ollut yhtä välikoppaeskorttia ostamassa. Silloin kun mä olin 15, olinkaan mä vielä 14 kuitenkin näin, niin ekolla kesätyörahoilla kävin ostamassa sellaista välikotelua ja siinä oli sprinttirenkaat alle ja systeemit ja mä kävin sitä ajamassa sillä ensin. Siellä oli niinku se joku vanha rallimoottori, joku 170-180 heppaa, niin ihan kulkupeli. Mä tulin takaisin pihaan, kun sanoin, että siinä on hiekka, että käy kointamassa. Mä sanoin sille, että että ei oikein meinaa vetää. Niin sanoo se. Mä sanoin, että röpöttää vähän olemana sattua yläkierroksilla. Niin sanoin, että hyppä poika kyyttiin, niin käydään katsoa, kuinka se röpöttää se auto. Se oli jonkun aikaa ajanut Luhtolan Jarkolle terveisiä, on muuten vetomies, niin tutulla pätkällä kanssa, mitä se on koko ikänsä ajanut ja hengittänyt sitä, niin se voin sanoa, että se ei röpöttänyt. Joo. Se ei röpöttänyt pätkääkään se eskortti siinä sen jälkeen, kun vedettiin meneen. En tiedä, se antoi kyllä tulla hyvin kyllä siitä. Se oli hyvä huomata silloin,
tuntui joku oli jotenkin peltoautolla ajanut, että kyllä tässä aika lujaa mennähän, niin voi sanoa, että se antoi mittarin siihen lujaa menemiselle, niin kuin se oli ihan uusi näkemys siihen. Siinä toimii siinä autossa mittari, niin se katsoi, näyttää jonkin hiekka, että 180, niin se on aika kova vauhti vai niin? Kyllä. Sen, mitä se kulkoo viimeisään vaihteen. Joo, ja itse on tottunut johonkin peltoautoon. No, vakiauto ja vähän pako äänenvaimmitte otettu pois. Ja ölykapselit. Niin, mutta joku 140 Y Datsu, niin silloin hitsi lukolla, niin ei sellainen mehumaija, ei, niin kuin, ei puhu yhtään mitään, joku ihan hyvin puhuva OHC, jonnekin välikopelos ja siinä tota, niin, sorapyörät alla. Ja vähän jotenkin alustaakin oli ja välitetty perä niin kuin, että se oli niin kuin ihan täysin, sitä puuttuu vain kaari periaatteessa, ihan täys rallipeli sinänsä. Mutta se oli hieno ostaa se auto ja sen jälkeen käydä sitten itse treenaamassa. Se oli kyllä hyvä peli ja kiitokset siitä, että sai sellaisen ostaa. Miten Samilla silloin teidän nuoruudessa oli varmaan näitä peltoautoja ja näitä reeniautoja, niin minkälaisia pirssiä teille löytyi silloin? Mulla on legendaarinen tarina, että mulla oli 8,5 Fiat ensimmäinen. Joo, justiin. Okei. Vakio tietysti. Joo. Mm. Oli se vaihdelaatikko sellainen, että ei se nyt kauaa kestä. Joo. Se oli äkkiä käsitelty se Fiat. Sitten oli muutama 600 ja Lada ja se Polski Fiat oli 1500, niin sehän oli sitten miehekäs peli. Joo. No sehän sillä ja vähän roikotti vähän. Joo. Oli vähän paukkua enemmän. Ja joo. Jäällä ja pellolla on tullut ajettu. Että. Joo. Miinas jäällä silloin ajettiin? No Kauhava ja Lapuan välillä on sellainen Ristijärvi pieni, niin joo. Siellä kaverien kanssa käytiin tuota niin, pörräämässä tuota niin. Sinne oli mettä taivaalle ensin sellainen Kärpämäen takaa, sieltä Jokisran takaa mentiin EK-ta, ensin sai polkien menemään sinne. Sitten jäälle, jos oli vielä vehkeä kunnossa, pysynyt tiellä, niin sielläkin on hinaaltu Kimmolle vaan terveisiä Paakille, se teki on joskus hinattu sieltä tuota niin. Taipaleelta. Justiin. Niin, meno Taipaleelta, eikö? Niin. Joo, hyvä. On roikuttu jo siinä kohtaa. Kyllä. Mitenkäs sitten oli kumminkin Evijärviä ja Kauhavaa ja Ylihärmää ja Alahärmää ja niistä oli kaikista niinku kuskia, niin oliko kylän välisiä niinku näitä paikallisia kisoja, niin oliko paljon vastakkainasettelua, että no joo, että nyt pitää laittaa härmäläisille kampoihin, että oliko tällaista? Joo, kyllä, varmahan oli joo. Oli tuota niin Eekin Mikkoa ja Suutarisen Juhaa ja kyllä niille piti koittaa polttoa ja tuota niin sillapää nyt tietysti itsessänsä oli kova jos, niin mutta ei vierellä oli tietysti aina, siellä oli kova klaani, että joo. Niille ei tahtonut saada mitään. Joo. Mutta joskus sitten se kääntyy, että osat vaihtuu. Joo, kyllä. Joo. Jos mennään vähän liigahommiin, niin minkälaisia liigakokoonpanoja silloin niin kun, teillä oli, että ajoitko sä monenlaisia eri sakissa vai oliko sulla joku tietty sakki, mihin sä aina ajot? No, mä oon ajanut 5 eri porukas. Joo. Ja Evijärven porukas mä ajoin ensiksi heti silloin 94. Oltiin Hämeenkyrös 4 siihen. Ja siitä sitten alkoi ja voitettiin varmaan kerran tai kaksi ainakin Evijärven porukas mestaruus ja useita muita että sitten tuota niin mä oon ajanut tuolla Honkajoen porukas tuota niin jonkun vuoden ja Somerolle ajettiin kerran voitto siellä niiden kotikisassa. Joo. Olin siellä ja no sitten kun tämä ura loppui silloin, mitä se nyt oli, 2007, niin mä pidin 5-6 vuotta taukoa ja mähän ajoin sitten Härmän siellä liikas 12. Joo. Oliko se 12? Joo. Joo, se on ollut ensimmäinen jokkiskisa, mihin mä oon käynyt. Joo. Sitten oli sitä taukoa tosiaan, niin sitten Härmän pojat jostakin syystä sitten kysyivät, että lähdekö ja taas ostettiin auto Honkajoen SM:stä suoralla kaupalla ja joo. Porukkahan ja mestaruus saatiin sieltä. Joo. Justi. Mutta sitten tuota, niin vielä ajettiin toinen vuosi sitten Kotkas ja lauantaina jo tiputtiin, että se kävi sillä lailla. Että joo. Niin se oli 13. Sitten tuli taas vähän enemmän taukoa, 9 vuotta ja
Nyt mä olin 22 vuonna sitten tuossa Kotkan porukassa. Joo. Vanhojen ukkelin kanssa siellä. Joo, kyllä. Niin, niin. Oltiin bronssilla sitten. Että... Joo. Okei. Okay, ei sekään mennyt kyllä huonosti. Ei. Olihan sinne niin kuin tosi kova sakki ja hyvä taulu. Oli. Keli oli vaan huono. Joo. Itsellä ei oikein natsannut. Että... Joo. Ei oikein saanut tuntumaan siihen. Autoja oli tosiaan joko nyökähti lähdös tai sitten suti tolokottomasti. Että... Joo, kyllä. Ja kaanaan se ei ohitte pääse oikein. Ei, se on haastavaa. Mm. Niin, niin. Rapakelillä, niin joo. Ei siitä tule mitään. Kyllä. Mutta hyviä muistoja on jäänyt. Joo, kyllä. Että liikaakin on ajettu. Joo. Liikaakin. Kyllä. Liikaa, niin joo, aina, joo, aina tavataan sanoa. Katsotaan tältä vähän kyssäriä, mitä meillä oli vielä. Ketä sulla oli niinku sellaisia esikuvia silloin, kun sä rupesit niinku ajamaan? Ketä sä katsoit niinku ylhäpäin silloin? No, mä en varsinaisesti kattonut ylhäpäin ketään, mutta kyllähän niitä tietysti tiesi, ketkä on pärjännyt. Joo. Ja haaveis oli, että näitten sakkihin ja saada niiden päänahat, niin se on aina sitten tietää, että vai voittajat muistetaan. Joo. Se oli se motto sitä aikaa. Että mm. Vaikka oot hyvä kakkonen, mutta ei ne oikein tarvitse sitä muistaa. Että, joo. Että joka lajis. Näin se on. Mm. Juha tietää, että voitto on voitto. Kyllä, näin se on tietysti, joo. Joo. Se on tärkeää, että nuorilla olisi esikuvia, ja ainahan niitä on joitakin. Ja totta kai pitää kunnioittaa kaikkia vastustajia ja ei pilata niiden kilpailuja, niin se on niinku tärkeää mun mielestä. Joo. Itsekin olen joutunut kaltoon kohdelluksi jonakin. Joo. Että. Ja aina ei se ole aina itsestä kiinni. Ei ole, ja sitten aina kumminkin, kun koethan sitä parasta suoritusta hakia, niin aina rapatesi roiskuu, että voi osua vähän johonkin toiseen, ja kyllä, kisatilanteet on aina. Että... Joo, ja jokkis on niin nopea tempoinen homma, että siellä tulee ne tilanteet niin nopeaa, että, että autoja ruuvathan ja rakennellaan viikko tolokulla, kuukausi tolokulla, vuosi tolokulla, ja sitten se itse ajaminen on kisojen, jos sä lasket ne minuutit, niin onko siinä... 10-15 minuuttia sitä ajoa sitten autolla. Se on ihan hullua se paljonko sinne on. Aina ihmiset näkee ulkopuolelta, katsoo jotakin kisoja tai jotakin kuljettajaa. Joo, totta kai fanittaa ja kaikkia niin kuin näin. Ja sitä, mikä on se homma. Ja nykyään on YouTubet ja niitä seurataan ja ne tehdään niin kuin sitä näin. Okei, hyvin on tullut rakennusjuttuja, että ne ihmiset tietää, että on elämää kisojen ulkopuolella. Mutta enemmän se on kilpakuljettajana olemista, niin se on se ulkopuolella siinä kisasta, niin kuuluu siihen samahan, ja sehän on niin kuin elämän tapa ja tyyli olla kilpakuljettaja. Kyllä. Menestykäs kilpakuljettaja elää koko aika sitä. Joo. 25/8. Joo, värkkiä hommataan ja sponsoria hommataan. Mm, ja... Se on jatkuvaa työtä. Niin. Ja sellaista tietyn paineen alla vuodellista. Sitten tietenkin ne kisat, kun sä paljon satsat siihen, oot rakentanut auton porukalla ja hommannut osat ja yhteistyökumppanit, niin se. Minkälainen mentaliteetti sulla oli yleensä lähteä sitten noihin kisoihin, kun oli vaikka esimerkiksi niin, että sä olit voittanut usia asfalttikunkun ja sä ajattelet, että no joo, että nyt meidän on kova panostus ja mennään kisoihin, niin oliko se niin kova jännittämää? En mä ollut. Mulla oli kova itseluottamus. Hyvä, joo. Sillä pärjää pitkälle. Totta kai pitää olla hyvät värkit ja tuuri ja pirusti ja sillä lailla, mutta mä ajattelin, että kyllä kun vaan pelit pelittää, niin uskon, että pysyy hanskas ja tulosta tuloa ja niin tuli. Että sillä meni niin kuin pitkälle kanssa, että se on tosi tärkeä juttu ja sitä voi itseänsä kaikki kehittää ja uskoa siihen, että se paras tulos tuloa. Paljon on ollut tuurista puhetta myös tuossa niin kuin meidänkin riftingiporukas näin. Ja, joku joskus mulle sanonut, että on sanottu näin, että ei ole olemassa sellaista kuin hyvä tuuri, että sillä ei olisi niin kuin mitään merkitystä niin kuin kilpailujen kannalta tai kilpaurheilussa niin kuin tuurilla. Niin että periaatteessa vain sillä se riittää, kun tietää mitä tekee ja keskittyy ja
panostaa ja satsaa, niin nyt kun sä oot kuitenkin voittanut todella paljon, niin mitä sä näkisit tuurin merkityksen siinä asiassa? Onko siinä tuuria, onko olemassa sellaista kuin tuuria autourheilu? Joo, se on sellainen kysymys, että kun ollaan tekemisissä autojen ja tekniikan kanssa, niin kyllähän siinä vähän niin kuin tuuriakin pitää olla. Niin kuin mä nyt annoin esimerkiksi siellä pellossa, kyllä. Huomatta voittoa, niin menee perärikki ja näin, ja sä tiedät, kun menee joku, niin se on vähän niin kuin tuurissansa, että sä olet tahallaan sitä hajottanut. Ei, että, ei. Niin kyllä se vähän se tuuri kyllä on siellä. On joo. Sitä mä näyttelee jotakin osaa kyllä. Että. Joo. Mutta munkin mielestä, jos puhutaan tuurista, niin se on niin kuin aika iso kokonaisuus, jos puhutaan, että on hyvää tuuria tai huonoa tuuria, niin silloin kun sä paljon teet ja teet kaikkes niin kuin niiden eteen, niin sä annat sille hyvälle tuurille paljon paremmat niin kuin mahdollisuudet. Kyllä. Niin, että kyllä. Silloin kun sä meet sinne kilpailuun. Sä yrität eliminoida ne kaikki. Mm. Kaikki niin kuin, pienet riskit. Niin, niin kuin tää kakkosen kytky ja nää kyllä. Sitä aikaa, kun että menis päälle ja saat kiihdyttää puhtaasti ja kyllä. Yrittää olla kärkikahinous. Kyllä. Itse joskus se tuuri on ollut sellainen, että sulla on kaikki satsattu, sä oot tehnyt pulttitsekkaukset, sä oot vaihtanut öljyt, huoltanut, kattonut, kiristänyt perät, kattonut, että vetarit ei pauku, että siinä ei ole mitään väläkkyä ja tuplat sekataan ja vedetään momenttiin etupyörää ja katsotaan, että kaikki pelaa, sä oot viivalle niin kuin mäkin joskus Epuan kisassa niin kuin riftingin autoa, sä oot viivalle, se sammuu siihen. Joo. Mappianturi rikki, sähköosa. Joo. Niin. Sä et ole voinut oikeastaan, mä en tiedä miten se olisi pitänyt ottaa huomioon, olisiko pitänyt joka kisaan vaihtaa sen mappiantarin, niin mutta voidaan se vaihtaa. Mm. Näin voisi sanoa, että sä voit tehdä kaikkes ja silti voi käydä vielä jotain. Ja siinä jää se silloin enää se tuurin mahdollisuus on siihen. Mutta sitten mennään hyvään ja huonohon tuuriin, että se oli ensimmäinen kisaveto, kun niitä on kaksi riftingissä laitteluus. Niin se hinatahan sitä varikolle. Hyvä tuuri iskee siinä, että mulla on varaosa mukana, joka laitetaan kiinni ja mä kerkeen seuraavaan lähtöön. Ja paljonko sulla on aikaa siinä? Mulla on aikaa, niin siinä on aikaa joku 10 minuuttia. Niin, mitä on seuraavaan lähtöön aikaa, kun se kiertää se koko linjasto siitä. Joo. Kyllä. Ja se on uudestansa kiinni. Hyvä tuuri on se, että sä oot hommannut sellaisen porukan ympärille, joka saa sen homman tehtyä, kun sähän et voi istua kuin autossa. Susta ei ole mitään hyötyä sen konepellin alla. Kyllä. Ammattimiehet tekee sen ja sun porukka hoitaa sen kuntoon ja meet siihen viivalle seuraavasti, tiedät, sun mappianturi on kunnossa. Että onko vielä jotakin, ja jos ei mitään ole, niin sit sä annat sen sun parhaas. Mäkin taisin silloin, mulla oli nolla alla, joku olisi voinut varmistella, mä taisin voittaa sen laittelun. Että antaa niinku sitten, jos muut on antanut kaikkeensa, niin sä hoidat sen oman osuuden silloin maaliin siitä. Kyllä. Ja justiin silloin puhutaan siitä itseluottamuksesta ja siihen, että sä oot niinku henkisesti valmistautunut siihen, että tänään on sitten kans vetopäivä, tänään ollaan A-finaalissa, tai sitten ollaan kärkisakin shiftingissä, niin siinä vaiheessa justiin, että se oma mentaliteetti on siinä, että kun sulla on itse luottamusta ja muuta kuin vetää se kakkonen sinne päälle, niin siinä vaiheessa, kun kaikki ne muut osa-alueet on siinä hoidettuna, niin se on silloin rallin eteetä. Kyllä. On aina sanonut, että siinä on, että kaikki, että tuloo mestaruuksia ja päästään ylös ja tullaan Suomen mestariksi ja kaikkeen, niin kaikki vaikuttaa kaikkeen. Kyllä. Ja tuuria pystyy sitä pystyy hallinnoida ja kaikkeen, mutta ostamaan sitä ei pysty. Siihen ei pysty kyllä vielä kukaan. Ja aikaa ja tuuria ei voi ostaa. Se on juuri näin. Se pystyy hieromahan pienemmälle, että se tuuria jostakin kasaantuu ja se huono tuuri jää sitten vähän vähemmälle. Jotenkin näin mä sen ajattelen. Jos vielä pikkusen puhuttaisiin niin kuin Jokkiksen imagosta, kun paljon puhuthan tietyillä YouTube-videoilla. No esimerkiksi nyt heitetään ihan suoraan nimet kehi, että Heinonen Drift-tiim. Siitä junan alle. Ei todellakaan, ei heitä junan alle. Ei, mutta kumminkin puhutaan, niin kuin, että tehdään jokkisratkaisuja. Joo. Niin, se on herättänyt aika paljon niin kuin keskustelua. Joo. Kyllä. Joo. Jatka vaan. Niin, että mitä sä oot niin kuin mieltä siitä, että ihmiset sanoo, että no joo, tehdään joku jokkisratkaisuja johonkin autoon. Patenttia. Joo, kyllähän se tietysti jakaa mielipidettä, että joka näin kertoo, niin se ajattelu on siitä lajista, että se on ilmastointiteipillä kasattu tai jotakin vähän surrilangalla sieltä täältä nopeaa. Joo. Nopeaa ja vähän, ne on vähän sellaisia kaksipiippuisia juttuja. Joo. Mä tiedän, miten sä haet tässä, mutta niin. Ja haetaan tahallansakin, joo. Kyllä mä sen tiedän. Joo.
Mutta mulla särähti se korvaan ja tuota niin, niin. Se oli mun mielipide siitä oikeastaan. Joo. Niin, niin. Seison sen takana. Että joo, totta kai. Mm. En tuota niin, minäkään kumminkaan lähde moittimaan jotakin toista lajia. Toiset lajia. Niin, joo. Että tehdään niin kuin rallis tehdään tai tehdään niin kuin niinpä. Jonakin tehdään, että, että se. Joo, siinä ehkä vähän niin kuin näin nyt mä heitän ne porilaiset junan alle, niin tota, ei paina mitään, niin tota, sillä lailla täytyy sanoa, että siinä vähän niin kuin onko arvostetaan ehkä toista lajia, mutta sitten samalla pitää muistaa myös se, mä oon keskustellut tästä aiheesta. Joo, varmasti. Näiden Seppien kanssa. Mm. Ja tota niin, Härkänen Arille terkkuja. Niin tota, ollaan keskusteltu ja siinä on myös väärinymmärryksen niin kuin mahdollisuus on se, että ne käyttää sanaa paljon niin kuin jokkispatentti tai joku jokkisratkaisu, tarkoittain toimiva nopeasti tehty väliaikainen ratkaisu, millä helposti hoidetaan joo, homma kotiin. Näin. Varmasti näin. Että se ei välttämättä ole niin kuin, ei ole niin mustavalkoinen se, mitä ne siinä hakee. Mutta kyllähän fakta on se, niin kuin ilman mitä suoraa puhetta tästä näin, että faktahan on se, että riftingi on niin kuin tuossa ollut nouseva laji, ja siellä on niin kuin paljon pitää muistaa, että paljon on sellaista niin kuin porukkaa riftingissä nyt vetämässä sitä, joka ei ole käynyt missään muussa autokilpailussa kuin kattomas riftingiä. Mm. Ja sitten on nähnyt niitä, no sä oot nähnyt riftingiautoja, ne on nähnyt niitä huippuunsa hierottuja, viilattuja, valmiiksi osa juttu, sen kun viet vaikka Amerikan kanssa ohun näytille, niin voi pokata tuninkin autopalakin, ne on samalla kun se on yhtä lailla kilpailtu. Mm. Kyllä. Ja sitten niillä ajetaan myös pitkin seiniä, joka on niin kuin joku voisi sanoa, että no tämähän vasta tyhmää onkin tämäkin. Että kyllä niistäkin ihan jokkisauton näköisiä niin, tullut sen kisan jälkeen, että se ei ole sen kumman niin. Ja hitsatahan roikkuu vehkeet, kyllä sitäkin nähdään paljon. Että jos ne menee sinne niin kuin täydellisenä autona, niin sieltä pois kun tullahan, niin se on kyllä mun mielestä näyttää hyvin samalta kuin sellainen jokkisautokin. Kyllä. Sellainen seinään ajettu jokkisauto. On joo, ja sitten kyllähän niin kuin tässä meidän podcastissa niin kuin on ollut aina se, että me halutaan niin kuin rikkoa niitä raja-aitoja justiin joo, siinä. Joo. Niin kyllähän se on vähän ylimääräistä keskustelua, että ruvetaan niinku dissaamaan, että no joo, tuo nyt on jokkispena ja autot on nyt sellaisia rusinajuttuja ja tällaisia, niin aina pitäisi vähän niinku katsoa sitä, se toisen homma siinä ja ajatella vähän laajemmin, että onko mulla, jos mä sanon tästä hommasta näin, niin onko mulla nyt se lopullinen oikea niinku käsitys siitä. Niin. Että se ei ole paikan päällä käynyt toteamassa. Niin, kyllä. Nykyaikainen sanonta, ollaan paljon virtuaalilaisilla pelattu, niin puhutaan Fousta. Että paljon se näkökenttä on siinä, niin nyt on ajetaan saa vanhan mallin putkikiikari VR-lasi päässä, ja sitten olisi Pimaxis, mihin on niin kuin Fou 200, että se näyttää niin kuin pikkusen laajemmalti. Niin helpottaa kummasti sitä omaa tekemistä, kuin vähän laajemmalten näköistä touhua siinä myös. Totta. Että mä näin niin kuin puoli sun toisin. Niin on. Ehdottomasti joo. Niin se on puoli ja toisin myös. Että kyllä mä uskon, että varmasti jokkiskansa on, niin, se on niin, kuin niin monen sukupolven ja kaikki näkemykset ei tule sieltäkään niin kuin meille, jos mä nyt, mut vaikka nyt leimattaisiin riftinkiukoksi. Mm. Että tota, niin kuin näin, että kyllä sielläkin varmaan jotakin arvosteltavaa löytyy sieltä suunnasta niin kuin meidän toimintahan, enkä moiti yhtään. Kyllä niin kuin jokkiksessa välillä justiin tuloa näitä, että no joo, että liukkaa pyörät alle ja sitten parkkipaikalle paskaringia pyörittää. Niin, tai sitten, että joo, että nämä Nokian kummisaappaan polttajat täällä Lapualla on käynyt, että perhana, että nyt vesikelillä on liukas ajaa viiatilla. Niin kuin, että ja yhtäkään Nokia-lasta ei ole alla ollut ikinä, mutta kuitenkin niin kuin, näin se menee, että se on. Niin, se on, pitää sen enemmän ajatella just sitä autourheilua, niin kuin sitä porukkahenkiä saada myös niin kuin näiden lajien välille. Totta. Koska se on kyllä se siitä varmasti lähtee. Joo. Joo ja näin. Ja näin. Varmasti näiden ohjelmien myötä on, koska jokiksi se edelleenkään ei ole näitä tekijöitä Paulin lisäksi paljon. Niin se on. Niin Riftikin on noussut näiden videoiden ansiosta todella paljon varmasti. On. Ja hieno homma on, että äijät on laittanut likohon. Että mitä sä oot mieltä Riftingistä? Onko se Suomen uusi jokkis? Ei. Joo. En mä sellaista mieltä ole. Että kyllä okay. Se on ihan oma lajinsa. Joo. Ja varmaan en ole ollut paikan päällä katsomassa. Toki on katsonut näitä videoita ja niin poispäin. Niin kyllä mun mielestä se on kovaa touhua. Että
Ei muuta kuin Sami Autio. Tota, ei, niin. ei Sami Autio. Ei, Sami Autio on kyllä ollut vastaheittomiehiä ja vähän edelläkävijä. Jo melkein niin kuin Jokiksen. Joo, ne oli, joo. Tykkäsin, että jos on jäällä ajamassa, niin vastaheittoa päähän, jos on aikaa. Että joku aivan niin, kyllä. Joo, on aikaa, niin mä tykkäsin ajalla kyllä vastaheittoja. Että. Ja näyttävästi luisuja. Niin. Että ei sellaista, että sitä yhtä uraa vaan. Että. Joo. Joo. Kyllä mä tykkään katsoa driftingiä ja näin. Ei siinä ole mitään. Kyllä. Varmaan tuun katsomaan joskus kisojakin. Että hyvä. Jotenkin kyyttihin varmahan pitäisi päästä. Se voi aukaista kanssa. Mä lupaan, että te kaadiputkissa roikkoa. Mä pannaan vöihin kiinni. Niin se on apparin penkit. Niin. Meikäläinen on ajellut itse ja luottanut aina itseensä, mutta kyllä mä pelkään toisen. Voi olla ihan varma, että niinku, pelkää. Se ei ole mun juttu. Joo, ymmärrän kyllä täysin. Mäkään en kyllä tykkää olla oikeasti. Et varmasti, joo. Kyllä mä tiedän. Luota Juhaa ja varmaan tohtisin mennä kyllä sen kyttiin, ei siinä mitään. Joo. Entäs mun kyttiin? Tässä ottaa varmaan vähän neuvoa antavaa alle. Tohtisin mennä Paulikin. Ajanut joku vuosi tuota riftiinkiä. Katsotaan, onko sulla vielä... Montako paria takavaloja on? Autoja, niin. Paljonko valoja jäljellä? Niin on, tuninkauppa.com. Tuo oli vaan rehellisesti sanottu näin, kyllä. Mut joo, totta kai, kyllä. Ei, hyvä siitä tullut. Joo. Justi jotenkin treeniistä on ollut puhetta. Niin kuin mäkin on paljon ollut hastiajaa samassa tiimissä mun kanssa, Joonatan Hasti. Jonkin treeniissä, sillä on niin kuin sellainen... Hasti kuuntelee meidän podcastia, niin tässä Hasti sulle pieni vinkki menestykseen, että aja samalla lailla kisoissa, kun sä treeniis. Nimittäin se sitten syöttää johonkin pesämään aidalle kutosvaihde silmässä, niin joku 200 siihen betonivallia, niin se nuoloo sen koko matkan. Harva pääsee niin pitkälle nuolen, niin sellainen paperi sanomalehti mahtuu väliin. Mm. Se on kutosella sinne luukku auki, tappaa kulmalla vauhdin, niin että se antaa etupyörä ja takapyörät luistaa koko nelipyöräluisua ja sitten linkittää sinne päätykurviin. Joo. Sitä on joskus videokin katsottu, joo, säkin niin. On nähnyt sen niin kuin... Siellä niin kuin itsekin on joskus niin kuin saattanut Hastin kyytis nuorempanakin ja pitää vähän kiinni, että meinaa joutuu oikeasti työntää, niin silloin saa hyvä rento ote sinne, että sen kun kopioo vain sinne kisoihin, niin kyllä. Tässä on pieni vinkki, että rentoudella sinne pääsee kyllä, että on vetoukko kyllä, että jännitän itsekin kyllä kyytis, että ei yksin sitä näin. Niitä on aina hurjapäitä. No on niitä. Mutta kyllähän nämä... Mitäs niin kuin... Pauli on tästä mieltä? Ai mistä? Paria sataa sinne ja... Ei, mä... Härmäleiden sivu mahtuu sinne väliin. Kyllähän ne kuulostaa... Mennään aika onkaan sille sivulle vaan. Kuulostaa rajulta hommalta ja tuota niinku, ihan niinku niitä kilpailuintensiteettiä. Jos mun mielestä on niinku ihan turha verrata jotakin jokkista ja sitten riftingiä, onhan ne niin erilaiset. Nehän on aivan eri maailmasta. Ihan eri maailmasta. No mä tiedän, kun mä oon ollut ajamassa. Se on niinku, mä en pysty kopioimaan mitään muuta kuin omaa ajotyyliä, niin vähän kopioon niin, siihen silloin, kun mä ajon kuplalaton kinkku JM, niin joku nauroo, kun mä ajon sitä niinku riftingiä autoa, mutta mä kopioon sen siitä. Niinku, mutta vauhti oli ihan asiallista. Joo, varmasti joo. Kun ajaa useampia kisoja, niin kärki kainoihin. Joo, siitä perällä jatkat tekemistä vai? Joo, niin. Kyllä. Vitsi, mutta tosiaan niin tota toi. Niin kuin, nyt joku heti samantien kirjaa ylhä, perällä tekee Juhalle moottori SM-ään, ei todella. Ei kun mun mielestä toi kuulosti siltä, että anna mennä Juha vaan, että kun täältä tullaan vielä. Justiin siltä, että... Joo, pidetäänkö tuo, anta tuo kanta, joo. Vähän nousi kyllä puna tässä kohtaa, kyllä. Ei ihan kyllä niin kuin, ei todellakaan. Tarkoitin niin, että se tekisi mulle moottoria, mutta ei ole tekemässä, joo. Mutta pitää Juha vielä ajaa kyllä. Pitääkö mun ajaa vielä jokkista? Kyllä mä ajan. Ehdottomasti. Siis et sä edes tiedä sitä vielä teskisenä, kun säkin ajat jokkista. Joo, en mä tiedä. Ihan sitten varmasti. Joo, ja TCL oikein jonkin kunnon kisa. Joo. No asfaltti, kun tietysti kun sulla on asfaltti tausta. Joo, se on varmaan, siihen pystyisi varmaan ihan hyvin niin kuin adaptoitumaan. No paremminkin kuin mihinkään rapahommiin. Niin. Oikein liukkaa sen, kyllä. Se on kyllä totta, joo. Kyllä, mennään, pakko mennä. Totta kai. Ja... Mihinkä se karkas tässä kohtaa? Mistä me puhuttiin? Mä tiedän, mitä tehdään. Sä tuota, niin, kerät ponssia ja mä menen suoralla kaupalla ostamaan sulle auto. Kyllä. Jos ei tarjouksella saa. Joo, kyllä. Joo, eikä nyt ei voi jättää edes väliin, kun ostajakin on. Kyllä, ei ole huono ajatus tuo. Ei ollenkaan. Ei ollenkaan, mutta... Kehiin vaan sieltä. Juha lähtee asfalttikukko. Meneekö kakkonen aika... tupaa? Tuosta oikeasti tulisi aika hyvä operaatio. Siis... Nyt jos on sellaisia niin kuin firmoja ja
kaveria, jotka tuohon remmiin haluaisi lähteä, niin että laitetaan Juha niin kuin oikeasti ajamaan jollakin huippuautolla johonkin isohon kisaan ja reenit alle, niin saa ottaa kyllä ehdottomasti yhteyttä. Just näin. Joo, kyllä. Mä olen jatkunut tuo, joo, tuo hetken aikaa pitää tässä vähän jäädytellä hittiä, niin kuin oli, kuulosti hyvältä, mutta kuulostaa kyllä. Sitten vielä, niin joo, kyllä. Sitten vielä. Mitä Samilla oli mies? Kosti tosi hyvältä, kun aloitti tulee. Eikö se Kristiin on luvannut lähteä ajamaan kansiokkista? Niin. Krissi Aalto, joo. Niin, naisten luokan. Joo. Joo. Niin lupas. Mm. Aika hyvältäkin rupeaa vain kuulostamaan. Niin rupia, joo. Oikein niin kuin riftingitiimi tulee sinne vähän niin sotkemaan. Mutta oli teitä ilo kyllä siellä Kinkku IMSkin katsella, kun sinne laitettiin kisapensat tankkiin ja ihmeteltiin, että kun ei oikein... Käy. Hei, armoa siitä, että mähän sanon, että sinä tulee käymään niin vielä, sanot, niin mä sen oikein tilasin sen jutun, kun meillä linja-autossa joku 20 tufjukkia, mihin oli vielä niin kuin viime kesän jätkien etanolit siellä, niin kuin riftingin auton niin kuin E85. Ja mä käyn hakemaan siellä kahteen bensakannuhun, mitkä oli tyhjiä, ja niitä on niin kuin kaiken värisiä, ja ne on siellä takaloorassa sekaantunut siellä näin, ja sieltä kun ottaa, niin ei muuta siitäkin, sitten ei mitään, että ei käy oikein kunnolla. Joo, tunti itsensä riftingin uudeksi siinä kohtaa kyllä. Ei, ei siinä mitään, onneksi sitä selvitti. Kyllä, mutta justiin se, mitä olin tuossa selittämässä ennen kuin lähti laukalle, niin että onhan ne niin, niin erilaisia lajia, riftingi ja jokkis, että tosi mun on niin kuin vaikea niin kuin tuosta sanoa, että minkälaista se on nyt lähteä sinne betonivallireunahan niin kuin syöttämään. Ja ehkä justiin se, kun lähtee jotain riftingiä on, lähtee sitä koittamaan, niin on justiin se, että mä haluan kokemuksen, että mitä se on ja tietää, että mitä se on. Ja sitten tietenkin samalla justiin se, että tuota niin, jokkispena tuloo riftingihin, niin kyllä ehkä ne jotkut riftingityypit ajattelee, että no joo, että mikäs tämä äijän laji on nyt ollut, kun se tuloo tänne lajiin. Ja justiin, että onko siitä hyötyä, että on ajanut jokkista ja muuta kilpaa, niin sitten siellä riftingin puolella, niin haluan ainakin niin kuin haastaa itseä ja samalla justiin rikkoa niitä niin kuin raja-aitoja. Joo. Joo, ja kaikki tällä renkaan ja nämä pitohommat, ja kun ne kääntyy pyörät siellä. Mm. Joo. Niin. Kaikki on uutta. Oh. On todella uutta. Todella uutta. Oh, joo. Ja, mutta mä uskon, että se tulee hyvää, että kun tuo simulaattoriharjoittaminen on sulla nyt tuottanut jo tulostakin, on joo, tuottanut, että sitä vai. Ja puhutaan simulaattorista niiden vaikutuksesta, mutta sun pitää päästä sinne sun omahan koppihin vetämään treeniä. Sieltä se lähtee, että sä vielä tiedä niin kuin mitään siitä. Nimenomaan niin kuin siihen autoon ja siihen omaan autoon ja se, että tuota niin reeniä. Mitä sä sanoit, että miltä se auto pitää tuntua? Sä sanoit mulle jotenkin hyvin. Se pitää tuntua niin kuin kotiin. Niin, vähän niin kuin kotiin tulisi. Just niin siltä, niin kuin kun ajoi tuota Legendsia pari vuotta ja aika paljon tuli niin kuin silläkin kuin minkin kilometriä, joo, niin tuntuu samalta, että kun sinne Legendsiin menee, niin tietää, että se pystyy sen parhaan suorituksen ajaa. Ja joo. Kärki jutus, niin. Siihen pitää saada se oikea peristuntuma. Joo. Sehän se suurin ero on varmaan niin kuin jokkiksessa ja riftingin tämä reenihomma. Että kun noille jokkisautollahan ei niin kuin reenata, tai siihen aikaan ainakaan kun mä ajoin, niin ne aina yksi kiihdytys ja koetat, että mennäänkö vaihteet päälle ja kisoihin. Joo. Ennen mitään no voi olla, että kierros kävi ajamassa, oli uusi koppa, niin että kääntyykö. Niin kääntyykö niin, ylipäätään? Että, niin, tai pomppiiko. Kuin asfaltilla ja näin poispäin, että ei niillä niin kuin ruveta hinkkaamaan siellä monta tankillista, ei, monta tuntia peräkanaa ja monet renkaat ja se. Tuo on totta, se oli mullakin muuten, härmää silloin, niin se oli mullakin, että kun siellä ei ole treeniä, että se katsotaan vasta siinä ensimmäisessä kurvissa, kääntyykö se mihin. Niin. Todetahan niin kuin siinä se, siinä on vähän sellaista pientä niin kuin kosketuspintaa siihen, kun ajoin Paulisilla niin erittäin hyvällä. Erittäin hienolla ja hyvällä yksilöllä, joo, kääntyvällä Fiatilla siis. Legendaarisella K-Fiatilla. K-Fiatilla. Joo. Siellä vikaa ja missä vika? Mistä on vähän niin kuin lähtenytkin tämä homma niin. Kyllä. Ajoin sillä ja Pauli mulle vakuutti, että ei se ole aina tällaista. Ja mä niin kuin uskoinkin, totta kai sen. Ja oli, keli oli haastava ja kaikkia, ja en kun mä ollut ajanut millään takamoottorisella. Versus nyt, kun mä ajettiin sillä kuplalla tuolla Kinkku JMS, niin oli niin kuin maitti päällä. Se oli niin kuin siisti ajaa sillä. Ja huomasi, että miten paljon siinä oli kuitenkin hyvänen aika niin kuin verrattuna johonkin riftingautoon. Siinähän palautti ohjaus. Mähän sen ristiin jo, että se on samanmoinen ohjaustuntuma, eli kuplas siinä kuplas. En tiedä, nyt kaikissa varmaan ei ole, mutta vastaa E36
E13 Vice Vapille. Eipä siinä mitään. Kyllä. Siinäpä se on ollut. Ja siellä oli, jokkisporukka otti hyvin vastaan. Siitä se, täytyy pistää. Se on varmasti näin. Mm. Joo. Joo. Mutta tuossa näkyy niin kuin, että sulle tuli sellainen tuntuma, että se muistutti sun omaa autoa. Jotenkin. Niin, kyllä. Niin, jotakin, niin tuttua. Tästä tullaan nyt siihen, mitä Pauli niin kuin hakoi. Mm. Että joo, se tuli sellainen, että se olisi kotoinen fiilis. Kotoinen fiilis sille, että tuota niin, niin. Sehän siellä on surullista jokiksi, että kun sulla on hyvä auto ja sä tunnet sen, että tää on mielekäs ja niin, tästä on, niin se ei ole luopumisen tuska sitten siitä, että se, on se totta, ei suoja pidä ja näin pois. Niin päin. Se on totta, joo. Sellainen homma on sitten yksi asia siinä, että tuota niin, jokiksessa meikäläisen kohdalla mulla on ollut hyviä autoja ja mielestäni ihan kohtuu hyviä autoja, mutta ei niillä vaan oikein moni ole sitten enää pärjännyt, jolleka ne on mennyt. Että joo. Okay. Helppohan on niin kuin ilkeitten huikki, että on tuon helppo ajaa kuin hyvät autot. Mm. Aina sanotaan, näin. Mä oon kuullut tämän niin, yleensä, kun puhutaan joka miesluvusta. Se on ollut sellainen homma, että, mutta en mä tiedä, mitenkä niillä niitä mitallia roikkuu niillä autoilla sitten kaulassa, että en mä tiedä. Niin, oikein monta. Että. Miten niillä roikkuu mitallia kaulassa, niin. Hyvin sanottu, joo. Kyllä. Se on monen yhteensattuman summa. Että. Mm. Mm. Tämä on lähtenyt sivuraiteelle siitä riftinkin ja sellainen pieni hiekka, kun on ollut siinä riftinkin ja jokkiksen niin kuin tässä ja sitten kun puhutaan näistä patentista näistä, niin voidaanko me niin kuin klousata periaatteessa se ja vetää porilaisia vähän pois sitä junan alta, vaikka pääkkopajaa, niin ottaa se pois sieltä ja todeta, että kaikilla on tietysti oma mielipide asioihin, joo, ja pitää olla. Olla, ja pakko ollakin, ja näin poispäin, mutta nekään ehkä ei ole sitä niin kuin tarkoittanut välttämättä niin, joo oli tai ei, ihan sama, mutta mä uskon, mitä mä oon puhunut niiden kanssa näin, että ne tarkoittaa sitä itse tapahtuvaa patenttia, millä niittenkin auto, nehän on itse ristinyt oman autonsa johonkin kohtaan jokkisautoksi, se on niin kuin riftingin jokkisauto, se niitten auto, mikä tarkoittaa sitä, että siellä on nopeita ratkaisu joutuu tehdä silloin, kun betonit seinät kolajaa ja joo. Niitä jää sinne. Ja joskus ne on ollut jo palopullisia. Niin, hyvin mullakin ollut sellaisia ratkaisuja kyllä. Se sana jokkis ja joku huono patentti, niin vain on tosi paljon särähtää korvahan itsellä, mutta paljon käytetty toki. Ja Porishan on JMSM liiga nyt ensi vuonna. Niin että ei muuta kuin sinne katsomaan. Että Heinosen porukkaakin sinne vaan. Sinne vaan, joo. Isojen kisojen vehkeet. Joo, kyllä, totta. Niin on, joo. Niin SM-liiga on siellä. Joo, SM-liiga on siellä Porissa. Siinä mäkin olen ollut katsomassa joskus eka kertaa liikaa, niin se on tosi hyvän näköistä. Ne tulee meinaan ne autot. Mm. Ja hyvän näköistä. Ehdottomasti. On, joo. Joo, se siitä. Se siitä. Se siitä. Ei mitään, Sami, älyttömän iso kiitos, kun olit meillä vieraana. Ja tässä oli tosi paljon hyvää keskustelua erinäisistä aiheista. Joo, kiitos, kun sai tulla ja jatketaan tällöin. Joo, ei muuta auton ostolla. Paulille tuota niin. Tsemppiä kisoihin uudella aluevaltauksella. Joo, kiitos. Kiitos. Näillä eteenpäin. Kiitos.